Terve kaikille. Tänään mä esittelen sijoitusvaihtoehtosta. Mä puhun Henri Parkkinenin suosituksesta UPM-10-osakkeesta. Aluksi haluan kysyä teille, tietääkö joku UPM-10-osakkeeksi? Muutama ihmisiä, hyvä. UPM on tosi iso suomalainen yhtiö, joka tekee tuotteita koko maailmasta. Tämä sisällyttää biokemikaaleja, energiaa, biomateriaalit, esimerkiksi paperit ja biopolttoaineet, ja kaikki ilman käyttämään fossiilisia materiaaleja. Nyt seuraava kysymys teille. Kuka on Henri Parkkinen? Minä jo arvoin, että ei kukaan kuuli Henristä aiemmin. Ja Henri ei työskentele UPM:ssä, joten se on senior-analyytikkona OP-pankissa. Ja Henri on kirjoittanut raportin UPM:n osakkeesta. Siinä se suosittelee ostamaan vai myydään osakkeita. Ja tämä raportti on tämän esitelmän aihe. Katsotaan osakkeen nykyistä hintaa. Sinä tarvitsisit maksamaan vain 28,70 € ja sinä tulisit UPM-omistajaksi, ainakin tosi pikusta osasta. Voit myös nähdä, että osakkeen hinta on jäänyt noin samassa korkeassa nyt 4 vuotta sitten. Ja tämä on merkki yhtiön hyvästä terveydestä. Ja lisämääriä osoittavat saman jutun. Liikevaihto on ollut noin 10 miljardia € vuodessa ja liikevoitto on ollut noin 1 miljardi €. Kun liikevoitto on vertailut yhtiön kokonaisarvoon, se on 9,7% ja 17,9% välillä. Jos liikevoitto on vertailut osakkeen hintaan, se on 1,40 € osakkeelta ja 3,09 € osakkeelta välillä. Sen takia päätettiin antamaan osinkoa eli rahaa osakkeen omistajille. Osinko oli 1,30 € vuonna 2021 ja se oli 1,50 € osakkeelta vuonna 2022, 2023 ja 2024. Ja se tarkoittaa seuraavaa, jos sinä olit ostanut osakkeita 100 € vuoden 2021 alkuun, sulla olisi nyt 20 € enemmän. Seuraavina vuosina samanlaista määriä me odottaa samanlaista määriä. Kuitenkin se ei ole mitenkään takuulla. Yleensä hyvät asiat voi tapahtua yhtiöön, joka yleensä nousisi osakkeen hintaan. Huonot olosuhteet voi tulla ja sitten osakkeen hinta laskisi.
UPM:n tärkeimmät riskit ovat seuraavaa. Sellu on yksi UPM:n tuotteista. Ja se olisi huono voiteeseen, jos sen hinta laskee. On myös riski, että kysyntä on matala ja liike toimii ylikapasiteetissa. Valuutan arvon muutokset ja lähtötuotteiden inflaatio myös aiheuttaisi negatiivista vaikutusta. Toisella puolella on ajurit. Ehkä sellun hinta nousee. Edullinen sähköhinta Suomessa on myös tervetullut yhtiö. Lisäksi UPM voi vielä kasvaa markkinassa, niin ne voi keksiä uusien tuotteiden laitoksia. Lopuksi on ehkä mielenkiintoinen, että UPM on aina viestinyt sitä, että ne oikeasti arvostavat osakkeiden omistajia, niin ne lupasivat antamaan hyvin osingon tulevina vuosina. Tästä analyysistä Henri uskoo, että 16 kuukauden päästä osakkeen hinta kai tulee 32,50 €. Ja sen takia Henri suosittelee ostamaan osakkeita. Kiitos. Kysymyksiä? Mistä löysit tämä esitykset? Joo. Miksi? Nyt on 6 kuukauden sitten, että minä olen ostanut osakkeita itseni. Tämä oli ensimmäinen kerta. Mä luulen, että se on tosi mielenkiintoinen. Pankilla aina antaa sellainen raportti, mutta se on aina suomeksi, niin mä en ymmärrä kaikki, siksi mä valitsen antaa esitelmän siitä. Opitko paljon uutta sanastoa sijoittamisesta? Uusia sanoja. Opitko uusia sanoja? Joo. Niitä mä... Mikä on dividend? Osinko. Mikä on UPM osinko nyt? Uudelleen. Mikä on osinko, tämä firman osinko? Jos Niin se oli 1,30 € osakkeelta ja 1,50 €, joka on noin 4%. Onko se myös iso firma Saksassa, koska mä katsoin heidän verkkosivultaan myös saksankielinen verkkosivu? Joo. Tuotteiden laitokset. Joo. Joo. Tuotteiden laitokset ovat niiden maissa. Joo. tosi. Mutta alkuperäinen maa on Suomi.
Joo, se on suomalainen yhtiö. Okay. Onko se isompi kuin metsä? Mä en tiedä. En tiedä. Okay. Okay. Oliko se siinä? Onko heillä, mulla on kysymys, onko heillä niinku kestävä kehityspolitiikka, koska ei näkyy heidän hyödyksivaltaan niinku heti, että heillä on niinku kestävä kehitystavoitteet, koska metsällä on monta, että jos leikät niinku metsää ja pitää kasvata uudestaan ja pitää kierrättää ja semmoisia hiilineutraalia politiikkaa, onko heillä sama? Joo, mä tiedän, että ei käyttävät fossiilisia materiaaleja. Joo. Se on tosi tärkeä yhtiön kaikki hiilidioksidin päättymisestä. Tosi tärkeä. Se on pakko kaikki firmasta. Joo, on pakko, mutta on monessa maassa ehkä se on eri politiikka joka maassa, koska ei ole sama varmasti. Joo, joskus on uutisissa, että oli ehkä ongelmia myös Etelä-Amerikassa, mutta en muista, ehkä se oli ehkä se on nyt ratkaistu. Ja se on nyt hyvin, mutta muistan, että joskus luin uutisia. Metsäkysymykset ovat kiinnostavia, miten metsää hoidetaan. Mikä muscles? Rakku. Onko rakku? Uutiset tulee yksi firma, metsän firma, muscles they kill them. In Eastern Finland. Sorry, englanniksi. That one company driving to the savings muscles. Muscles. Sen poika. Joo, ja raakku. Se tyyppi, millainen simpukka. Joo, kysymys oli Joo, se oli iso juttu. Paljon media. Mutta mitä tapahtui? He halusivat tehdä paperia simpukoista vai? Ei. Mikä se on? Liittyykö paperiin tehdä? Ei. Haluatko sanoa? Traktori tai kaivinkone ajoi joen yli. Ja raakut asuvat joessa ja raakut kuoli. Joo. Ja ne on suojeltuja. Suojeltuja. Joo. Ja siitä oli paljon uutisia, että miksi ja eikö he tienneet, että siellä on raakkuja. Negligence. Välinpitämätön. Se on monta asiaa, kun miettii. Joo, mutta uskon, että he tekevät myös hyviä asioita. Joo. Kyllä. Sijoitatteko te? Joo. Vähän. En ymmärrä paljon. On vaikea päässä sisään se sijoitusmaailma. Se on niin maailma, jos talousmaailma, jos ei tiedä jotain ennen aikaisemmin. Vaikka mulle ymmärrä. Täytyy joskus olla kärsivällinen ja odottaa pitkään, mutta
Ei voi tietää. Joo. No, sijoitatko sinä paljon? En, mutta minä olen vain tosi köyhän väitöskirjoja tutkijan. Joo. Mutta luulen, että tosi mielenkiintoinen. Se on tärkeä osa maailman toimissa. Ymmärrätkö? No joo, mutta yleensä minä en ole niin taitava. Joo. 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 No. On myös sijoitusneuvojia, jotka neuvoo, miten sijoittaa. Kyllä. En ole koskaan ostanut heidän palveluja. Mä soitin kerran Nordea netin palvelu ja haluan kysyä, jos haluan laittaa mun opintolainasijoituksen, kuinka kauan kestää, että voin ottaa rahaa. Ja oli 2 tuntia keskustelua ja en ymmärtänyt. Mutta meni tosi sekaisin. Joo. Joo. Toivon, että kaikki tykkää siitä. Kiitos. Tykkäsin. Joo, mielenkiintoinen aihe. Tosi